Kaksi 110-kerroksista pilvenpiirtäjää on tulessa. Uhrien määrästä ei ole tietoja. Meillä on nyt puhelimen päässä Ylen Yhdysvaltain kirjeenvaihtaja Reijo Lindroos. Reijo, olet kadulla paikan päällä. Mikä tilanne on juuri nyt? Aivan tarkkaa tietoa ei ole siitä, miten paljon uhreja tässä iskussa on tullut. Yhdysvaltain liittovaltion poliisi kertoi hetki sitten, että kyseessä on selvä terrori-isku. Nämä kaksi konetta törmäsivät World Trade Centerin pilvenpiirtäjiin 18 minuutin välein, noin 45 minuuttia sitten, ja molemmat pilvenpiirtäjät ovat tällä hetkellä tulessa. Mutta kuten sanottu, miten paljon uhreja tämä isku vaati, siitä ei ole vielä tällä hetkellä tietoa. Mitä näet ympärilläsi? En ole niin lähellä World Trade Centeria, että tästä näkisi, mitä siellä tapahtuu. Koko tuo laaja alue World Trade Centerin ympärillä on eristetty. Asukkaat on evakuoitu läheisistä korkeista taloista, myöskin YK:sta, joka ei ole aivan tuon World Centerin tuntumassa. Siis koko alue on suljettu, joten sinne ei tällä hetkellä ole asiaa, mutta TV-kuvasta nähdään sen verran, että niin kuin sanottu, molemmat rakennukset ovat tällä hetkellä tulessa. Rakennusten yläosat nimenomaan. No osaatko sanoa, onko siellä Manhattanilla syntynyt jo täysi kaos? En osaa sanoa, miten laaja alueella, mutta tuo alue, johon nuo koneet ovat törmänneet, on suljettu. Mutta kuten sanottu, sinne ei ole asiaa, joten en pysty sanomaan, mikä siellä on tilanne. Onko esimerkiksi tätä koneen romua levinnyt laajalle alueelle ja niin edelleen? Siitä ei ole tällä hetkellä tietoa. Onko rakennuksesta tuotu mahdollisesti uhreja? Toistaiseksi ei ole tietoa, onko tuotu. Entä osaatko itse yhtään arvioida syytä tähän tapahtuneeseen mahdolliseen terrori-isku? Kyseessä on selkeästi terrori-isku, näin FBI on ilmoittanut. Valkoinen talo ei tätä tietoa ole vielä vahvistanut, mutta siitä, mitä ilmeisimmin on kysymys, mitkään normaalit lentoreitit eivät kulje tuon World Trade Centerin yli, joten kaikki viittaa siihen, että kyseessä on vakava terrori-isku. Kiitos, Reijo. Ylen ulkomaantoimituksen päällikkö Petri Saramaa, onko sinulla jotain uutta tietoa? No aivan nämä viimeisimmät tiedot, Marjo, jos tässä lyhyesti käydään lävitse, niin CNBC-televisioyhtiö on antanut ensimmäisen arvion loukkaantuneiden määrästä, ja siellä puhutaan ainakin 1000 loukkaantuneesta. Tähän ei ole olemassa vielä minkäänlaista varmempaa tietoa eikä varmistusta, mutta tuo on helppo uskoa tuo arvio, koska ensimmäinen lentokonehan osui tuohon toisen tornin kylkeen ja meni siitä lähes kokonaan lävitse ilmeisesti 12 minuuttia vaille 9 paikallista aikaa aamulla, eli noin 45 minuuttia sitten. Tuolloin muun muassa tuolla World Trade Centerin ylimmissä kerroksissa olevat dealeritoimistot olivat jo täydessä työn vauhdissa ja me tiedämme vuoden 1993 terrori-iskusta, että noissa torneissa on todella runsaasti ihmisiä töissä. Ja todellakin tuohon aikaan 12:00 vaille 9, seuraava kone osui 6 minuuttia yli 9. Ja jos meillä vain suinkin on mahdollista kaivaa nyt jostakin tuo kuva, niin se olisi todella, se on aivan uskomaton kuva. Minä en ole ikinä nähnyt mitään sellaista. Ehkä odotamme hetken aikaa, jos se löytyy tuolta. Ensimmäiset silminnäkijät ovat kertoneet, että nuo koneet lensivät, tai ainakin tuo jälkimmäinen kone, joka selvästi kuvanauholta erottuu, että se on minun arvioni mukaan, se ei ole nyt tässä kuvassa, mutta minun arvioni mukaan se on joko Boeing 737 tai sitten se on Airbus matkustajakone. Se on kaksimoottorinen, selvästi suuri matkustajakone, joka lentää suoraan tuohon World Trade Centerin seinään. Ja se näkyy siinä kuvassa, kuinka se tulee lähestulkoon toiselta puolelta läpi. Todellakin ensimmäinen arvio on se, että ainakin 1000 ihmistä on loukkaantunut. Ensimmäinen tieto kuolonuhreista kertoo 6 kuolleista. Mutta valitettavasti minun täytyy sanoa jo tässä vaiheessa, kun tuosta jälkimmäisestä räjähdyksestä on nyt kulunut vajaa 1,5 tuntia, että tuo luku tulee nousemaan erittäin dramaattisesti. Tässä tätä ei voi sanoa onnettomuudeksi. Liittovaltion poliisi FBI, kuten Reijo tuossa kertoi, on antanut ymmärtää, että
kyseessä ei ollut onnettomuus. Tätä ei ole vielä virallisesti myöskään vahvistettu terrori-iskuksi, mutta FBI on ensimmäisessä lausunnossaan ilmoittanut, että noin vapaasti suomennettuna, että tässä on jotakin mätää, tämä ei ollut onnettomuus. Petri, tähän väliin kerron, että lisätietona kuuluu, että toinen näistä koneista on ollut American Airlinesin Boeing 767. Se tieto, että se on ollut American Airlinesin kone, olin juuri sanomassa, että tietenkin Manhattanin ilmatilahan on, Manhattanilla ei lennä matkustajakoneita tuolla korkeudella. Ja se on normaalisti, kaikki matkustajakoneet ovat tietenkin lennonjohdon valvonnassa. Se, että kaksi konetta osuu 18 minuutin välein World Trade Centeriin, niin uskallan sanoa, että se on täysin mahdotonta, että se voisi olla onnettomuus. Jos tässä olisi ollut yksi kone, niin se tietenkin olisi vielä voinut, silloin olisi voitu ajatella, että kyseessä on jonkinlainen joko lennonjohdon virhe tai mitä hyvänsä, mutta että kaksi konetta, niin se kuulostaa täysin uskomattomalta. 767 on erittäin suuri Boeingin uusimpia tyyppejä oleva matkustajakone, johon mahtuu matkustajia reilusti yli 200, tyyppiversiosta riippuen, mutta joka tapauksessa se on suuri matkustajakone. Saan, Petri, jälleen korvaan lisätietoja. Molemmat näistä koneista olisivat olleet matkustajakoneita ja ne olisi kaapattu Bostonista. Eli näin tämä on lisätieto. FBI tuossa ensimmäisessä ilmoituksessa, jossa siis tosiaan sanottiin, että tässä on jotakin mätää, niin epävirallisesti sieltä sanottiin, että tämä on mahdollisesti konekaappaus. Ja nyt jos olemme saaneet siihen varmistuksen, niin samalla voimme tässä sanoa, että kyseessä on terrori-isku. Erittäin, erittäin vakava terrori-isku, jonka mahdollisia vaikutuksia on tässä vaiheessa mahdoton edes arvioida. Yle TV1 seuraa tapahtumaa ja seuraava lähetyksemme on kello 17. Näkemiin.